Joo, hei vaan kaikki täällä ja siellä eri puolilla Suomea. Mä oon Arja Sääkslahti Jyväskylän yliopistossa ja mun tehtäväksi nyt tänään tuli sitten kertoa vähän näistä erityisesti arjen pullonkauloista tämän Moven näkövinkkelin kanssa, mitä tulee eteen. Ja ihan se ensimmäinen, minkä mä toivoisin nyt viestittäväni tässä teille, muistuttaa siitä, että Movessahan on kyse siitä, että me koko kouluyhteisö on pyritty valjastamaan ja ohjaamaan niin kuin oppilaan hyvinvoinnin tueksi tekemään töitä. Hyvin usein törmää siihen ajatukseen ja niihin palautteisiin ja kommentteihin tässä alkuvuosina, että se on sitä mittaamista, mutta itse asiassa jos nyt muistatte, mitä Minttu jo esitti, niin kysehän on hyvin mittavasta kokonaisuudesta, eli se mitä se Move pitää sisällään. Ja mä vähän nyt ehkä kiihdytän, koska Minttukin näitä jo puhui, niin ei hirveästi uudelleen asioita, samoja asioita. Mutta se, että nyt tämä mittaus ja mitä Tommi ansiokkaasti tuossa esitteli, aikaisempien vuosien mittauksia ja Tommi ei varmaan siellä enää linjoilla ole, mutta mä jotenkin voisin ehkä sanoittaa meidän molempien kutkuttavan tunteen, että viime vuonna oli jo 46 000 yli, ajatelkaa, suomalaista lasta. Ei missään päin maailmaa ole tämmöisiä vastaavia niin kuin määriä tietoa lasten fyysisestä toimintakyvystä. Niin nyt sitten, kun me saadaan tämän vuoden tulokset mukaan, jossa on Matti Pietilä jo väläytti, että 50 000, eli silloin alkaa olla jo niin kuin se, mikä meillä varmaan syntyvyys on vuosittain, niin tämähän on ihan hurjan upea näkökulma ja tulokulma siihen, että miten meidän lapset ja nuoret voi. Ja nyt sitten se, mitä siellä koulussa ratkaistaan näiden mittausten kanssa, että miten ne toteutetaan. Ja nyt sitten on jo tosiaan palautteen perusteella, niin kuin Minttu toi esiin, että voi myöskin keväällä tehdä ne mittaukset, jolloin se sitten nivoutuu siihen terveydenhuollon juttuun. Eli kun mittaukset on toteutettu, niin sitten riippuen miten kukin kouluyhteisö on sen sopinut, kuka ne kirjaa sinne valtakunnalliseen järjestelmään, mutta tässä tuli jo aikaisemmin esille myöskin se, että jotta opettaja voi sen oman ryhmänsä tuloksia hyödyntää, niin ilman muuta minä esimerkiksi opettajana säilyttäisin ja pitäisin oman ryhmäni tulokset ja seuraisin siinä, että millä tavalla, minkä tyylistä liikuntaa haluan juuri tämän ryhmän kanssa tehdä, jotta se tukee parhaalla tavalla heidän toimintakykyä. Ja se vastustuskyky, nyt tietosuoja-asiat on hyvin kehittynyt ja niiden kanssa ollaan tosi tarkkoina, niin tässä suhteessa on hyvä muistaa kaikkien, että nämä mittaustulokset tallennetaan ilman mitään henkilötunnistetietoja. Eli kukaan ei koskaan pysty jäljittämään, että kuka on. Ja sitten Minttu toi esille se, että semmoinen teoreettinen tietosuojaepäily, mahdollisuus on hyvin pienissä kunnissa ja hyvin pienissä kouluissa, joissa sitten voi ikään kuin epäsuorasti päätellä, niin siitä syystä näillä ei ole koulukohtaisia, vaan sitten nämä kuntakohtaiset tulokset. Mittausten jälkeen, se on nyt tullut jo monta kertaa sekä Mintun että Tommin puheenvuorossa esiin, että se palaute, mitä sillä mittaustiedolla tehdään, että tämä valtakunnan trenditieto on arvokasta tietoa meidän tiedolla johtamisen ja päättäjien tueksi, että tiedetään minkälaisia olosuhteita, liikuntaolosuhteita, liikuntasalitilanteita, onko virkistyspaikkoja riittävästi, että kouluikäisetkin esimerkiksi voi olla riittävästi fyysisesti aktiivisia, jolla se näkyy siinä toimintakyvyssä. Tämä on semmoinen myöskin näin niin kuin kansalaisen näkökulmasta hyvä viesti ja vähän seurata niitä, että jos jotakin dramaattista tapahtuu, että mikä sen taustalla on. Mutta sitten sen mittausten jälkeen tärkeää oppilaalle tietenkin on se, että antaa siitä yksilöllistä palautetta sitä omasta toimintakyvystä ja sen kehittymisestä. Ja
se, että jos näitä tehdään sitten useammin, niin silloinhan sitä pystyy myöskin oppilas ja opettaja seuraamaan ja katsomaan, että minkälaisia asioita näitä harjoiteltiin ja nyt näissä sä oot kehittynyt, näin muistatko. Niin siitä tietenkin tulee se semmoinen hyvä tunne, että tämmöisten asioiden tekeminen kehittää näitä, kannattaa tehdä, se motivoi ja innostaa ehkä sitten saamaan vähän sitä liikuntapuremaa lisää. Eli se palaute ja se, miten niitä hyödynnetään, on tärkeä. Tässä kohtaa halusin myöskin muistuttaa, että vaikka useimmiten nämä liikunnan opettaja tekee tai luokanopettaja tekee nämä mittaukset, niin tässä on hyvin paljon sellaista tietoa ja ymmärrystä, mikä terveystiedossa olisi hyvä ja hyödyllistä käydä myöskin läpi. Eli huomattavasti paljon kiinnostavaa on opiskella ja oppia ymmärtämään ihmisen kehon toimintaa, kun sitä käydään omien kokemusten kautta, tuntemusten kautta versus sitten, että katsotaan vaikka hengitys- ja verenkiertoelimistön kuvaa paperilta ja näin ne menee. Eli kun siinä on omakohtainen kokemus, niin se tuo sen oppimisen ja asian lähelle ja osoittaa sen, että sillä on oikean elämän kannalta merkitystä. No sitten oppilaan tulokset lähetetään kotiin ja ohjataan oppilasta sekä huoltajia tutustumaan MOVE-verkkosivujen palauteosioon. Eli tietenkin vanhempia myöskin kiinnostaa, että mitä siellä tehdään, ja siellä on nyt hyvät koosteet ja viitearvot näkyvillä, mutta erityisesti se, että entä sitten, jos herää se kiinnostus, että haluaisin tämän asian kehittyvän, niin siellä löytyy konkreettia vinkkejä arkielämään tai sitten lisätyn liikunnan harrastamisen näkökulmasta, että millä näitä osioita ja fyysisen toimintakyvyn osa-alueita voi kehittää. Esimerkiksi Tommi nyt mainitsi siitä liikkuvuudesta, miten suuria eroja siinä on, niin siellä ihan minkälaisista kurotuksista ja venytyksistä lähdetään liikkeelle. Sitten jos tämä kulkee, tämä tieto valitettavasti paperiversiona ja kaikki, jotka on koululaisten kanssa tekemisissä, niin sinnehän ne paperit jää hyvin herkästi repun pohjalle. Tämä on tavattoman harmillinen juttu, mutta tässä on nyt näiden tietoturvasyitten vuoksi tämä systeemi edelleenkin näin jopa tuntuu tämmöisenä digiaikana, että hyvin vanhakantainen. Mutta en tiedä, jos siinä vielä joskus tulee joku ratkaisu siihenkin. Mutta jos sieltä vanhemmat antaa luvan siirtää tämän tiedon kouluterveydenhuollon käyttöön, niin silloin sitä on mahdollista hyödyntää osana laajaa terveystarkastusta, jotka tehdään 5. ja 8. luokalla. Sitten laajan terveystarkastuksen osana, siinähän on terveydenhoitaja, koululääkäri, vanhemmat sekä sitten myöskin oppilas itse mukana, ja silloin voidaan keskustella. Ja parhaimmillaan nyt tämä MOVE-mittaustulokset antaa selkänojan myöskin terveydenhoitajalle, joka ei välttämättä muuten näe arjessaan siitä lapsen ja oppilaan fyysistä toimintakyvystä asioita. Niin nythän sieltä saa vahvan selkänojan ottaa puheeksi esimerkiksi sen, että jos on kovasti niskakipua ja usein päänsärkyä. No, täällä näyttää nyt nämä liikkuvuusosiot olevan aika, niin kuin jos puhutaan, että se on luonnollinen liikkuvuus, ja nyt siellä sitten ei saa tätä tiettyä liiketehtävää tehtyä. Että se kertoisi nyt siitä, että on lihasjännitystä ja kireyttä yläselässä, hartian seudulla. Että nyt jos katsotaanpa se, kun tähän kiinnitetään huomiota, että vähenisikö nämä päänsärkyoireet tai niska-hartia-alueen oireet. Eli se on ihan siis näinkin konkreettinen asia. Sitten se, mitä kouluyhteisö siitä voi huolehtia, että jos nyt näkee, että siellä on, ja harmittavasti usein nämä monet asiat alkaa kasautua samoille oppilaille, eli kouluyhteisö, esimerkiksi oppilashuoltoryhmä tai liikkuva koulutiimi, mikä se missäkin yhteisössä nyt on, niin huomioi ryhmä- ja koulukohtaiset tulokset ja voi tehdä niistä johtopäätöksiä. Et nyt meidän koulussa nämä tulokset on vähän heikompia, vaikkapa vauhdittoman viisloikan tulokset, että olisiko nyt tämmöinen
ryhtiliike ja ruvetaan katsomaan, että missä on rappusia ja minkälaisia rytmillisiä hyppyjuttuja, tehtäviä voitaisiin tehdä, että nämä asiat saadaan kehittymään. Ja sillä on sitten suoraa vaikutusta tasapainoon, kehonhallintaan, monenlaisiin asioihin. Ja sitten tietenkin se, että miten me suunnitellaan sitä koko meidän opetusta siinä omassa ryhmässä koulun näkövinkkelistä. Rehtori myöskin saa arvokasta tietoa, jos siellä oppilastoimikunnassa esitetään, että me halutaan pihalle tämmöisiä ja tämmöisiä telineitä tai välineitä ja rehtori näkee, että nyt meidän koulu on kyllä vähän heikoissa kantimissa näissä versus valtakunnalliset tai oman kunnan muut tulokset, niin totta kai se antaa puhtia myöskin rehtorille sitten taas kunnan isille päin, että nyt miksi me tarvittaisiin tämmöistä panostusta koulupihan kunnostamiseen esimerkiksi. Laaja-alaisen osaamisen edistämisen, siellä oli monia teemoja, mitkä yhdistyy sinne koko kasvatussysteemiin. Ja summa summarum, miksi tätä tehdään, niin myöskin se, että oppilas saa eväitä oman toimintakyvyn arviointiin ja kehittämiseen. Se on nyt yhdenlainen mittari, jolla voidaan arvioida. Mä tuskastuin siihen, että kun ei jotenkin saa mitenkään käsitystä, että mikä mun elämässä on muuttunut. Samaa työtä tekee ja sitten ostin mittarin vihdoin ja viimein. Mä ajattelin, että täytyyhän mun jollakin tavalla päästä käsiin siihen asiaan, että missä se ero tulee, ja onhan se sitten ihan pysäyttävää huomata, että okei, tämmöinen työpäivä oli, tuli vaikka 2600 askelta, kun tulin miehen kyydillä töihin ja menin pois ja sitten ei oikein ehtinyt, kun kauheasti illallakin piti vielä tehdä töitä, niin kyllä siinä vähän vitsit on vähissä, kun sitten toisaalta tuntee viikonloppuna, pystyy kiertämään tuolla kaunista Jyväskylä kävellen ja pari tuntia kävelee ja tulee mittari yli 20 000 askelta ja tietää, että nyt mä elän. Niin, siinähän se aika nopeasti syntyy oivallus, että okei, vähennä töitä ja kävele enemmän esimerkiksi. Mutta tämä on nyt sitten lapsille ja oppilaille yksi tapa päästä kiinni siihen, että arvioida syy-seuraussuhteita, miettiä sitä omaa arkea ja harrastamista, liikkumista ja missä kaikissa se näkyy. No sitten tämä on se ihanteellinen prosessi, jota kohti mennään, ja sitten itse asiassa tässä välitehtävänä nyt kaikille, jotka sitten haluaa suorittaa sen opintopistekokonaisuuden laajemman, niin tähän Huhtiniemen Mikko on tehnyt nimenomaan tähän koko prosessiin liittyen tehtävän, ja sen takia haluan nyt mainostaa tässä sitä vielä uudelleen, että kaikki sen kimppuun. Ja nyt sitten siellä osana varmasti ratkaisette siinä tehtävässäkin näitä pullonkauloja, mutta että nyt mä oon sitten tuonut ja poiminut tähän esiin semmosia, että minkälaisia tässä on nyt näiden MOVEn historian aikana tullut esiin näistä arjen pullonkauloista, mitä siellä, kun tätä on sovellettu eri puolille, että mitä sinne on tullut, mitä siellä on tullut esiin. Ja ehkä vähän yllättäenkin. Tuossa on aika pieni pullo tuolla nuorella miehellä, jota katsoo. Siinä on aika pieni pullonkaula tuossa, mutta itse asiassa mulla on nyt kaikkien näiden vuosien aikana tullut vahva tuntuma siitä, että se kaikkein isoin pullonkaula on tämmöinen asia kuin harmitus. Ja mitä se nyt sitten tarkoittaakaan? Eli lähtökohtana se, että harmitus syntyy silloin, kun ei tiedä, hahmota, ymmärtää tai halua nähdä, miksi jotain tehdään. Eli ajattelen itseeni omassa työssäni, meille tulee vaikka joku uusi tietotekninen systeemi, joka pitää nyt ottaa käyttöön ja nopealla aikataululla. No kyllä tulee ensimmäisenä, että ei, missä ihmeen ajassa, kun kädet on täynnä muutenkin jo töitä ja kaikenlaisia juttuja pitää tehdä, että miten ihmeessä. Ei, mä en jaksa, mä en ehdi, kuka tyhmä tällaisen on mennyt keksimään. Tämä on ihan luonnollinen reaktio ja hyvin harmittava ensimmäinen ja iso vahva tunnereaktio, en tee. Ja vähän on vieläkin sitä, että no sitten vasta kun on pakko. Niin se on se, miten me ihmisille lajityypillisesti reagoidaan. Ja silloin kun se
tulee se harmitus, niin se herättää ärtymystä. Ja se tunne taas sitä työtaakkaa vaan lisätään, vaikka tuntuu, että laittaa jo niin kuin kaikki peliin, että ei ole enää pelivaraa. Ja sitten sitä rupeaa jakamaan sitä turhautumista, tuttujen, ystävien, työkavereiden kanssa puhumaan, jolloin se vaan niin kuin kumuloituu, että tulee oikein suuret ei, ihan vääryys suuri, ei tässä ole mitään hyvää. Eli tulee vahva torjunta ja keskittyminen itse asiassa sellaisiin asioihin, jotka voi mennä pieleen. Eli oikein niin kuin katsoa, no sekin ja tuokin on huonosti ja ei. Eli se fokusoituu se kaikki energia itse asiassa siihen kaikkien harmituksen ympärillä pyörimiseen, kun sit voisi ajatella pikkuhiljaa päästää siitä menemään. Se harmitus, se tuli ja meni. Ja no mitenkäs tästä nyt sitten mentäskään eteenpäin. Ja se, minkälaisia asioita nyt tässä on koko Moven historian ajan opettajat tuoneet, että mitkä asiat siellä on herättäneet sitä ärsytystä ja harmitusta, niin on muun muassa tällaisia asioita. Ei ole kunnollisia olosuhteista. Esimerkiksi heittokiinniotto mittausosiolle ei löydy sellaista seinäaluetta, että siinä pystyisi heittää. Tai 20 metrin viivajuoksille ei meillä ole sellaista tilaa, missä voitaisiin sisätiloissa juosta. Aivan liian monta oppituntia menee sen toteuttamiseen. Mittausten ajankohta on huono, osuu ulkoliikuntakaudelle just silloin, kun pääsisi ulos kerrankin. Muuten kaikki on sisällä, oppilaat sen koko koulupäivän. Ja sitten kun tulee liikuntatuntia, päästäisi ulos, niin sitten me vaan tehdään sisällä mittauksia. No sitten tämä, että ei, nykylapset, nykynuoret, ei ne pysty tähän, että osa tehtävistä on aivan liian vaikeita. Esimerkiksi ylävartalon kohotus, siinä on aivan liian nopea rytmi, ei pysty, pitäisi paljon hitaammin tehdä. Tai sitten se, että pari suorituksia arvioi, laskee, eihän se ole ollenkaan luotettava, ne ihan miten sattuu tekee ja ei aivan höpönpöppöä tämmöiset mittaukset. Sitten vahvasti on myöskin kyseenalaistettu sitä, että ei, tähän luo epätasa-arvoa. Miten niin tytöt ei muka saa punnertaa? Ja sitten, että no mittaamisella ei ole kyllä mitään tekemistä liikunnan opetuksen kanssa. Että onko siellä nyt niin kuin väki aivan tärähtänyt, että tällaistakin ruvetaan ja pistetään meidät tekemään. No vielä lisää löytyy. Move ei ole OPSin hengenmukaista. Ihan turhuutta. Oppilaat vertailee tuloksia, kattelee toisia, se lisää kiusaamista, häpeän kokemuksia, nöyryytystä ehkä sitten sen jälkeen, kun siellä nauretaan, kun joku ei osaa jotain. Osa oppilaista mittaukset pelottaa ja ahdistaa. Niin ja sitten tässä pitäisi vielä ruveta tekemään kouluterveyden kanssa yhteistyötä. Joo. Luulkaa vaan, ei toimi. Meille terveydenhoitaja on aivan liian kiireinen, se on ihan täynnä töitä, ne laajat terveystarkastukset, niissä on niin mieletön määrä papereita, että ei puhettakaan, että ehtisi jossain vaiheessa niin kuin ottaa tällaisia asioita. Terveydenhoitaja ei ole koskaan koululla, yhdellä terkkarilla saattaa olla 3-4 koulua ja menee siirtymisiin ja sitten milloin sattuu olemaan, että ei se ole koskaan saatavilla ja niin vähän aikaa, että ei onnistu. Koululääkäri, terveydenhoitaja ei ole tietoinen asiasta, tällaista tuli vielä joku aika kohtuullisen paljonkin. Ja koululääkäri tai terveydenhoitaja ei ole edes kiinnostunut yhteistyötä. Ei ne välitä tämmöisestä asiasta. Nämä on niitä asioita, mitkä tuolla kentällä on nostaneet hien pintaan ja sen harmituksen, että ei tule mitään. Matti Pietilä opetushallituksestahan on vastaanottanut hyvin paljon näitä kommentteja ja sanoi, että aamulla tuossa soiteltiin vielä, halusin varmistaa faktoja, jos tulee vaikeita kysymyksiä, että osaan antaa oikea numerotietoa. Hän kuvasi, että Moven alkuaikoina hän on ottanut 2600 asiakaskontaktia vastaan. Eli vastannut puhelimeen ja ihan se ensimmäinen vuosi oli hyvin hektistä.
iso osa näistä oli semmoisia, että kouluilla ei ollut oikeat yhteystiedot ja siinä tuli sitten ärtymystä sen takia. Mutta nyt sano, että ja 70 näistä on ollut sellaisia, jos on ollut vahvasti niin kuin negatiivinen yhteydenotto. Ja sitten sano, että nyt tänä syksynä niin oliko tullut 5 yhteydenottoa. Eli tämäkin kuvaa sitä, että nyt kun on ollut pitkään käytössä, niin on ehkä sitten kuitenkin osattu löytää jonkunnäköisiä avaimia suurentaa ja mennä tästä pullonkaulatilanteesta läpi. Eli se, mitä siellä on tehty, niin on etsitty ratkaisuja joko asia kerrallaan tai pysähdytty hetkeksi isommalla joukolla hahmottamaan se kokonaisuus, mistä tässä on kyse, mihin tällä pyritään ja sitten toisaalta ratkaisemaan ne omat pullonkaulat. Ja nyt mä oon sitten tähän koostanut ja kerännyt niitä pullonkauloja, jotka tässä nyt on sitten, tai ratkaisuja näihin eri kysymyksiin. Ja sitten ehkä työkaluksi siinä, kun omassa kouluyhteisössä jokainen näitä asioita tai työyhteisössä pohtii. Eli nyt sitten se kokonaiskuva. Eli jos se systeemi pyörii niin kuin se etenemiskaavio osoitti, niin sitten toisaalta taas meidän koulussahan on ja koko tässä MOVEessahan tarkoituksena on oppilaan hyvinvoinnin tukeminen yksiselitteisesti. Ja jos ajatellaan kouluyhteisöä, niin se on sekä opetushenkilöstölle kaikkien tavoite pitäisi olla. Tai sitten ihmestyttää, että miksi jaksaa ja viihtyy kouluyhteisössä, jos tavoite on joku muu. Kyllä siellä oppilaita varten tehdään sitä työtä. Mutta sama tavoite on myöskin kouluterveydenhuollolla. Eli sitä taustaa vasten tuntuu hassulta, että siihen ei löytyisi aikaa. Ei ehkä siinä arjessa, mutta sitten pitemmällä aikavälillä suunnittelussa niin sit järjestää sitä aikaa, koska se suuri tavoite on niin yhteinen meille kaikille. No sitten jos se kritiikki siihen, että mitä se perusopetuksen, onko tämä OPSin hengen mukaista, jos ajatellaan, että perusopetuksen tehtäviä, tavoitteita ja muun muassa arvopohja, nehän määritellään OPSissa ja voidaan puhua sillä tavalla, että opetussuunnitelman ja perusopetuksen henki. Ja sitten jos ajatellaan, että se vielä miten se jalkautuu nyt liikunnanopetuksen tavoitteissa, niin täällä on nyt suoraan Matilta saatu ja Matin terveisenä haluna toiveena teille tuoda tämä esille. Eli tavoite on oppilaat kasvavat liikkumaan ja liikunnan avulla. Eli meidän tavoite liikunnan opetuksessa on tukea lapsia ja oppilaita kohti siihen elinikäistä liikunnan harrastamista. Ja sitten se nähdään erilaisina, palataan näihin palloihin vielä. Ja nyt sitten 3-6-vuosiluokilla esimerkiksi liikunnanopetuksen tavoitteet on jaettu erilaisiin 11 erilaiseen tavoitteeseen, jossa huomioidaan sekä fyysinen toimintakyky, psyykkinen toimintakyky ja sosiaalinen toimintakyky. Ja niille kaikille on pilkottu tavoitteet ja sitten sisältö ja millä tavalla niihin mennään. Ja nyt nämä MOVEen liittyvät asiat kiinnittyy, tai ehkä tässä ei niin helposti ja hyvin selkeästi näy, mutta ne on keltaisella olevat tavoitteet. Esimerkiksi kannustaa oppilaita fyysiseen aktiivisuuteen, kokeilemaan erilaisia liikuntatehtäviä ja harjoittelemaan parhaansa yrittäminen. Yrittäen se on se ensimmäinen tavoite. Sitten 5, kannustaa ja ohjata oppilasta arvioimaan, ylläpitämään ja kehittämään fyysisiä ominaisuuksiaan, nopeutta, liikkuvuutta, kestävyyttä ja voimaa. Sitten tavoite 7, ohjata oppilasta turvalliseen ja asialliseen toimintaan liikuntatunneilla. Tavoite 9, ohjata oppilasta toimimaan reilun pelin periaatteella sekä kantamaan vastuuta yhteisistä oppimistilanteista. Ja vielä 10, kannustaa oppilasta ottamaan vastuuta omasta toiminnasta ja vahvistaa itsenäisen työskentelyn taitoja. Niin tuntuu tästä taustasta vähän erikoiselta, että ai miten niin ei ole OPSin hengen mukaista.
No sitten tietysti tämä henkihän kulminoituu monesti siihen arviointiin ja varsinkin siihen, että minkälainen käsitys oppilailla on siitä arvioinnista, että millä perusteella meitä arvioidaan. Ja ehkä joskus tässä on opettajatkin vähän sortuneet siihen, että puolihuolimattomasti on tuumattu, että no tämmöiset asiat siihen vaikuttaa ja oppilas yksi yhteen tekee johtopäätöksen, että okei, se tulee vaikka Cooper-testi tulos on yhtä kuin mun liikunnan numero. Mä en ehkä kuitenkaan niin kuin ammattiylpeänä uskalla ajatella edes, että kukaan sitä näin on oikeasti tehnyt. Ja jotta tämmöiseltä edes epäluulolta tai arvelulta tai miltä tahansa pystyisi välttymään, niin se on kirjattu nyt ihan sinne lauseen. Eli lähtökohta, että MOVE-mittaukset ja mittaustulokset eivät millään tavoin vaikuta oppilaan arviointiin. Ja nyt siellä OPS-arviointiluvussa siellä ihan selkeästi sanotaan, että oppilaita ja heidän suorituksia ei verrata toisiinsa, eikä arviointi kohdistu oppilaiden persoonaan, temperamenttiin tai muihin henkilökohtaisiin ominaisuuksiin. Arja Sääkslahti, 159 senttiä, pistetään tuohon meidän huippukoripalloilija Lauri. 2 ja 10, 13, mitä hän mahtaa ollakaan, niin voitte kuvitella, että jos mun koripallotaitoni arvioitaisiin ja Laurin samalla tavalla, niin en mä nyt ehkä nelosta enempää saisi, mutta kyllä mä kauheasti sinnikkästi yritän pinnistellä kaikilla muilla taidoilla ja aika hyvin kuitenkin pärjää, vaikka Lauri ottaakin multa pallon varmaan ihan tuosta kauhasemmalla vaan, koska ulottuvuus on eri. Eli ajatus se, että genetiikka ja nämä tietyt asiat, että ne pyritään, niin kuin, ne ei vaikuta, ne ei ole se periaate. Ja samalla tavalla nyt sitten tässä liikunnan OPSissa, niin se oppiminen ja työskentely on ne arviointikohteet. Ja nyt palataan siihen pallokohtaan. Eli nämä siniset poudatut on näitä liikkumaan, kasvamisen asioita ja sitten liikunnan avulla on sitten nämä vihreät, mitä arvioidaan. Siitä muodostuu se liikunnan arviointi. Ja nyt opettajilla tietysti on se haaste, että kun arviointi tulee, että miten hyvin nämä avataan ja konkretisoidaan ja käydään läpi, että minkälaiset asiat oppilaat sitten ymmärtää, mitkä siihen arviointiin vaikuttaa. No sitten nämä olosuhdeasiat ja haasteet on yksi semmoinen harmituksen aihe ollut ja siellä on loistavia ratkaisuja, moni koulu ja yhteisö jo keksinyt, eli jos tila on niin kuin mahdoton tämmöisen asian, niin sitten on vaikka tehty tämmöinen MOVE-päivä, jossa on kunnan tai paikkakunnan monitoimihalli vaikka käytössä tai isompi liikuntasali, jossa kaikki osiot pystyy suorittamaan ja sinne on sitten rekrytoitu ja värvätty moniammatillisen yhteistyön näkökulmasta lisää porukkaa, että voidaan tehdä vaikka nämä mittausosiot erilaisena ratatyylisenä toimintamuotona. Eli opettajat, erityisopettajat, kouluavustajat, terveydenhoitaja monta kertaa haluaa nähdä myöskin, että miten se käytännössä se toimintakyky sitten näkyy. Että se on ollut yllättävää monelle terkkarillekin se avaava paikka päästä mukaan näkemään siinä. Myöskin fysioterapeutit on kiinnostuneet, varsinkin pienemmillä paikkakunnilla on ollut hyvin innostuneita tulemaan mukaan. Toimintaterapeutit, eli nämä tukihenkilöt, joiden kanssa osa oppilaista on siinä päivittäin tekemisissä, tai ei ehkä päivittäin, mutta saamassa tukea liikkumisensa. Ja sitten vaihtoehtoisia tiloja, siellä ohjekirjaa kun lukee tarkasti, niin siellä myöskin suositellaan sitten, että niitä ihan oikeasti saa etsiä. Et heittoseinä voi yhtä lailla olla ulkona, jos se löytyy, ja samalla tavalla 20 metrin viivajuoksu ulkona. Ja oleellista, kun tämä kerran mietitään, missä nämä onnistuu, niin sitten, että ne löytyisi sellainen pysyvä ratkaisu, joka voi sitten vuodesta toiseen toimia. Ja sitten siihen tekniseen toteuttamiseen, no miten tehdään, millä tavalla tytöt punnertaa tässä mittaustilanteessa, millä tavalla pojat punnertaa,
onko se pää missä asennossa, miten lähellä ne kädet on, miten se ylävartalon kohotusliike tulisi tehtyä, koska se on ehkä ollut semmoinen kaikkein vierain nyt se ylävartalon kohotus ja kritiikki ollut siitä, että se on niin nopea, että lapset ja nuoret ei pysy siinä tahdissa, mutta se itse asiassa, kun tämä kertoo myöskin motorista perustaidoista ja kehohallinnasta, niin se on hyvin vahva kehonhallinnallinen mittari myöskin. Eli Move-sivustoilla löytyy erinomaiset kuvaukset näistä kaikista tehtävistä. Ja sitten siellä on myöskin tällaiset lisäpalkit, joista voi löytää lisätietoa. Eli mitkä on Move, yleistietoa, sitten miten mittaukset toteutetaan, Move-palaute opettajalle, huoltajalle, opettajalle, terveydenhuollolle. Sitten on tukea ja ideoita ja tuolla on nyt, halusin laittaa isolla, että huom paikallisia esimerkkejä. Eli siellä on nyt, että miten eri kunnissa on ratkaistu ja eri koulut on ratkaissut tällaisia pulmallisia tilanteita. Ja sieltä sitten katsomalla niin voi löytää itselleen sopivia juttuja. Sieltä löytyy myöskin nämä valtakunnalliset maakunta- ja kuntakohtaiset raportit. Ja usein kysytyt kysymykset. Esimerkiksi nyt näiden piippiäänten kanssa on eri laitteissa ollut vähän erilaisia ongelmia, niin siellä on ohjeet, että miten siitä selviää parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten vielä takaisin siihen OPSiin, että mikä se, kun Minttukin tuossa toi jo esille, en muista enää, oliko Tommin puheessa tästä opettajan pedagoginen työkalu, mutta nyt sitten vähän siihen opettajan työkalupakkiin, että no mitä se sitten tarkoittaa. Eli opettajan tehtäviin kuuluu se liikunnanopetuksen tavoitteiden määrittely ja tuntien sisältöjen pohtiminen, niin nyt nämä Move-mittausosiot perustuu siihen oppilaan arjessaan tarvitsemiin fyysisiin ominaisuuksiin ja perustaitoihin, että ei nyt mitään sen oudompaa. Ja kun liikuntatunneilla harjoitellaan perustaitoja, kuten juoksua, hyppäämistä, heittämistä ja kiinniottamista, niin kaikki nämä tehtävät edistää sitä, että lapsi oppii niitä asioita, joita siinä Move-mittausosioissa myöskin sitten seurataan. Ja sittenhän siellä on myöskin, että opetellaan tunnistamaan, arvioimaan, ylläpitämään, kehittämään fyysisiä ominaisuuksia, kuten kestävyyttä, nopeutta, voimaa ja liikkuvuutta. Eli näen nyt, että opettaja myöskin muistaa sanallista, että kun me tehdään tällaisia asioita, että nyt tässä me harjoitellaan tätä ominaisuutta ja nyt tässä. Ja se voi olla, että se ehkä unohtuu, mutta että nyt tämä antaa myöskin yhden työkalun ottaa ja muistuttaa, että näistä kannattaa puhua. No sitten tämä liikunnalliseen elämäntapaan ohjaaminen, motivaation synnyttäminen. Sehän on se yksi liikunnanopettajan haasteellisin asia, kun ajatellaan, että meillä jokainen on yksilö. Yksi motivoituu toisenlaisista asioista, toinen viehättyy aivan toisenlaisista asioista. Miten löytää se yhteinen asia sitten? Eli se, että kun me saadaan ja onnistutaan hoksaamaan se, että mikä kutakin kiinnostaa, taas sen yksilöllisen näkökulman kautta. Ja tässä tietysti oppilaan tuntemus auttaa. Ja silloin soisi, että oppilasryhmät ei ole kauhean isoja. Et meillä on myöskin oikeasti mahdollisuus oppia sitä yksilöllistä kohtaamista ja tuntemaan sitä, mikä tästä oppilasta kiinnostaa. Sitten semmoiset jutut, missä voi haastaa itteensä, niin ne kiinnostaa. Kun saa tehtyä parhaansa, voi kokea onnistumisia. Viimeksi meni näin, nyt mä tein näin, jee, meni paremmin. Ja sitten ihan semmoinenkin inhimillinen juttu. Ihmisen elämässä välillä jännittää, kun kokeilee rajoja, heittäytyy, niin se on kasvun yksi tämmöinen arvokas asia. Ja kun sitä tälleen kohtuullisen turvallisesti ja tässä ei mitään dramaattista tapahdu, niin tämä on myöskin luonteva tilanne päästä semmoisten asioiden yli ja niin kuin huomata, että vaikeis vähän tämmöisistä jännittävistä asioista kyllä niistä selviää. Ja sitten tämä, jota nyt sitten eri maissa puhutaan vähän, liikunnan lukutaito. Mua viehättää belgialaisen professorin termi liikunnallinen sivistys, eli liikuntaan liittyvän tiedon. Sitähän me myöskin opetetaan ja
niin kuin annetaan eteenpäin. Eli kun puhutaan niistä mitattavista asioista, keskustellaan siitä fyysisen toimintakyvyn eri osa-alueiden näkymisestä, miten se näkyy arjessa, koulutyössä, harrastuksissa, jaksaa enemmän, pystyy tekemään enemmän. Sitten pohditaan, miten sitä voi arvioida, sitä omaa toimintakykyä. Ja tämäkin nyt muista kertoo, että nyt on kaikenlaisia mittareita lisää. Että kyllä meitä iso osa ihmisistä tuntuu motivoituvan mittareiden kautta tai tämmöisten erilaisten testien kautta. Niin miksi hassulta tuntuisi, että miksi me ei myöskin sitten opetettaisi sitä osana liikuntaa, että tällaisiakin on. Annetaan palautetta ja evästystä, miten ominaisuuksia voi kehittää, eli sitten se mennään eteenpäin, ei jätetä sen tiedon äärelle pelkästään. No nyt tämmöinen tuli, näin tehti ja näin voi tehdä, mutta mitä sitten? Eli se, että se vie prosessi eteenpäin ja sitten konkretisoidaan, että missä asioissa kehittyminen näkyy. Juuri tämä, että tämmöisiä on nyt harjoiteltu, ai sä kesällä teit paljon, rullaluistelit tosi paljon, no huomaatko, että nyt täällä on kestävyysominaisuudet vaikka kehittynyt, että se kannatti ne pitkät rullaluistelulenkit. Ja sitten tämä turvallisuusasia, mistä Tommikin jo puhui, eli opetellaan perustaitoja, ihan siis polven linjauksia, suoritustekniikkaa oikein, asioita, miten purkaa jännitystä niska-hartiaseudulta. Eli nämä oikeat suoritustekniikat on ihan sitä liikunnan opetuksen tämmöistä liikuntasivistysnäkökulmaa. Sitten se, että me pyritään myönteisiin kokemuksiin, opitaan suhteellistamaan asioita, mitkä asiat on vakavia, mitkä ei. Eli se kohtuuttoman jännityksen ja ahdistuksen välttäminen. Pystytään jo opettajina paljon siihen, että me organisoidaan sille, että meillä on aikaa tehdä kunnollinen alkulämmittely, jolloin ne tuntemukset, kun lähdetään vähän pinnistelemään, niin ei tunnu niin pahalta, koska keho on valmis siihen. No sitten se, että me myöskin varmistetaan terveydentila, ettei ole nuhaisena ja kuumeisena, nyt ei pitäisi olla koulussa muutenkaan. Mutta nämä asiat on jo se semmoinen ensimmäinen rappunen tässä miellyttäväksi kokemisessa. Sitten se, että jos oppilas kokee sen ikäväksi, kun joutuu muiden katseiden kohteeksi, kaikki ei ole siihen valmista. Liikkuessa ollaan niin paljaana, kun kaikki voi. Sä voit kirjoittaa vaikka mitä vihkoon ja kukaan ei sitä näe, mutta kun sä kirjoitat omia fiiliksiä sillä omalla fyysisellä liikkeellä, niin se on kaikille luettavissa ja nähtävissä. Ja se tekee siitä sen niin kuin ison jutun ja semmoisen herkän asian. No se, että me tehdään monta suorituspaikkaa yhtä aikaa, ja luodaan se henki semmoiseksi, että siellä on kaikki touhussa ja jokainen keskittyy omaan tekemiseensä, niin sillä pystytään ennaltaehkäisemään paljon sitä turhaa pelkoa, että no joku nyt katsoo tai näkee tai ainakin nauraa. Ja nämä on niitä ilmapiiriasioita, joihin opettaja voi ryhmässään vaikuttaa. Ja suoritusrauha, se, että on riittävästi tilaa ja aikaa tehdä, ettei sitten semmoinen hosumisella tule semmoinen ikävä fiilis. Ja sitten tuo terveydenhoitajien kanssa yhteistyö, eli se, että tutustutaan. Kiireinen terveydenhoitaja, onko jossain vaiheessa kuitenkin sellainen mahdollisuus, että mennään kahville yhdessä tai onko kouluyhteisössä, järjestetään yhteisiä tapoja tutuksi henkilöinä, mutta myöskin työn kuvan kautta. Kun tällaistakin on vähän heitelty, että no miksi ihmeessä me nyt opettajat tehtäisiin terkkareiden töitä, tehkö itse. Ja sitten taas jää näkymättä se puoli, että miten paljon ja arvokasta työtä siellä tehdään. Eli on hyvä tuntea, niin jää semmoiset turhat kuvitelmat pois. Ja sitten yhdessä keskustelle löytää siihen omaan kouluun sopiva aikataulu ja prosessin löytäminen. Ja nyt tämä, että on joitakin suuria kuntia, joissa nämä laajat terveystarkastukset alkaa jo kesällä. Ja sen takia nyt sitten näissä on ollut mielekästä aloittaa keväällä, tehdä movet jo edellisenä keväänä. Ja sehän on löytynyt nämä ongelmakohdat ja ratkaisut sitten vaan puhumalla, keskustelemassa yhdessä pohtimalla.
Ja sitten se, että mitä yhdessä keskustelemme, erityisesti tarvitsisi tehdä tämä oppilaan terveyteen vaikuttavia asioita, liikunnanopettajan tulisi oppilaan turvallisuuden näkökulmasta tietää ja nimenomaan se, että jos siellä on jotain vasta-aiheita tällaiseen äärimmäiseen pinnistelyyn ja nyt näissä on jotenkin oli ikävien tapahtumien kautta tuli sitten niin kuin nousi tämä Framille, iso asia Framille, että millä tavalla liikuntaa opettava opettaja esimerkiksi saa tietoa siitä, että minkälaisia terveydellisiä asioita siellä lapsella on, joista hänen tulisi tietää, mutta nyt jos ei sitä ole tietosuojan nimissä siirretty sitä tietoa, niin sitten se on aiheuttanut tai voi aiheuttaa ikäviä juttuja. Se ei ollut nyt tämän viimevuotisen ikävän tapauksen taustalla, mutta ylipäätään se herätti tämän ison kysymyksen, nosti kissan pöydälle, että meidän täytyy tehdä sen lapsen hyvinvoinnin näkövinkkelistä yhteistyötä, olla tietoisia näistä asioista. Ihan tavallisia, kaikkia liikuntatunteja varten. Ja sitten se, että sovitaan, miten näitä mittaustuloksia käytetään, kuka ottaa puheeksi ja mitä asioita. Selvitetään yhdessä, minkälaisia jatkotoimia sitten suositellaan, mikäli tarvetta ilmenee. Eli harvemmin terveydenhoitajalla on niin paljon tietoa niistä kaikista harrastus- ja liikkumisen mahdollisuuksista, mitä sitten liikuntaa tai luokanopettajalla on siitä lähiympäristöstä. Että tässä on ihan mielekäs yhteistyön paikka. Ja sitten pohtimalla, että miten näitä tuloksia hyödynnetään nyt siinä oppilashuollollisissa asioissa, että jos tarvii sitä erityistä tukea, että tuleeko täältä jotain näkökulmaa. Ja se, että tunnistetaan MOVE koko kouluyhteisön asiaksi toimia oppilaan hyvinvoinnin tueksi. Ja sitten sillä. Kyseessähän on oppilaiden toimintakyky ja se, että miten he jaksaa opiskella, mutta sitten yhtä lailla myöskin elää tätä elämänsä muuten, että se ulottuu sinne vapaa-ajalle. Et siellä pitää myöskin olla voimavaroja tavata kavereita ja harrastaa kohtuuttomasti väsymystä. Et voi nauttia elämästä. Ei tule sitä tunnetta, että mä nyt vaan raahustan tässä läpi. Ja sitten lopuksi nämä pullonkaula-asiat haluan kiteyttää kahteen isoon asiaan. Jos se lähti siitä harmituksesta liikkeelle, niin sitten muistaa tässä harmituksen keskellä, että MOVE-mittaustulos ei ole koskaan sama asia kuin oppilaan ihmisarvo. Eli välillä tuntuu siinä puheessa, että no nämä on hyviä tai nämä on tämmöisiä. Kysehän ei ole siitä, vaan nyt siitä tilanteesta, missä tämä toimintakyky tällä hetkellä on. Ja sitä voi kehittää. Ja joskus se vaikka sairauden takia heikkenee, mutta se ei silti vähennä yhtään sitä ihmisarvoa. Ja tämä on semmoinen asia, joka on pakko muistaa ja mieltää ja ajatella, että tämä ei kerro siitä. Ja semmoisen sävyyn asiasta puhuminen harmittaa minua suuresti ja mä en pääse siitä harmituksesta ohi. Ja sitten se, että se on oikeasti keino välittää oppilaasta kokonaisvaltaisesti. Koska se koko systeemi tähtää siihen, että se lapsi ja nuori voi paremmin. Kiitos. Ja pahoittelen nyt sinne kameralle, mutta myöskin teille, tämä on vähän outo tilanne, kun mä joutuu kattoon, kun ei muista, mitä kaikkea tuolla on. Että on hyvin tämmöinen epäluonnollinen, niin mielellään tässä heiluisi, mutta kun piti tässä seisoo. Mutta onko kysyttävää? Joo. Mä otan tämän tällaiset yhteiseksi mikiksi no, tässä näin, niin mullakin on sulle sitten kommentoitavaa, mutta sä saat ilman muuta vastata nyt kysymyksiin. Ole hyvä. Niin mietin siis psykologista turvallisuutta, niin onko käsitelty minkä verran kouluissa ne niin kuin valmentautuu tai valmistautuu näihin mittauksiin, eli harjoittelee etukäteen kyseisiä tehtäviä. Siis nämä tehtävät sinällä on niin tavallisia asioita, että niitä tehdään osana sitä kaikkea koulua, koska siellä juostaa ja hypitää, otetaan kiinni, ne on niin kuin osa sitä kaikkea. Mutta sitten tätä teknistä. Sanotaanko vaikka keväällä, että syksyllä tulee sitten tämmöistä, että teitä sitten mittaillaan näitä
tavallaan, että onko se niinku semmoista niinku myös niinku psyykkisesti valmentautumista etukäteen, että on tulossa tämmöistä? Joo, hyvä, kiitos. Pitää yrittää muistaa. Eli kysymys kuuluu, että kuinka valmistaudutaan, sanotaanko oppilaille, että nyt on tulossa tämmöinen mittaus varmasti. Ja täytyyhän sitä myöskin vanhempien tietää. Ja vaikuttaa se vähän siihen varusteisiin, että miten. Mutta se on toki opettajan yksi semmoinen pedagoginen herkkä tilannetaju myöskin, että millä tavalla tämä ryhmä kokee, että jos se kovin paljon aikaisemmin sanoo, niin sitten siitä niinku tulee turhaa hysteriaa ehkä nousee, että se on osa, se tehdään tietyillä tunneilla tai osia siitä, voi joku ratkaisu olla semmoinen, että tehdään yksi mittausosio siellä muun tunnin ohessa siellä sivussa ja silloin se ei nouse niin iso rooli, että se riippuu niin kovin siitä, että miten tilanne on, mutta ilman muuta. Ja on noissa suoritusteknisesti sitten joitakin asioita, joita on hyvä, mutta sekin on sitä osa normaalia liikunnan opetusta. Ja aika monessa koulussa tietysti tehdään joka vuosi ihan siksi, että ne 5. ja 8. luokka ei ikään kuin korostuisi, että tehdään aina ja koko ajan ja sitten vaan niinä vuosina ne raportoidaan. Juuri näin. Joo, eli täältä tuli käytännön opettajalta arvokas kommentti siihen, että moni opettaja hyödyntää tätä ihan säännöllisessä käytössä, jolloin myöskin pystyy sitten osoittamaan sitä, että on tehty tämmöisiä asioita ja nyt nämä tulokset on muuttunut tällä tavalla ja mistä tämä kertoo ja muuta. Eli silloin se on yksi tapa. Joo. Joo, ole hyvä. No, minulla oli oikeastaan pari tämmöistä tietoteknistä kysymystä. Ensimmäinen se, että jos tehdään keväällä nämä raportoitavat mittaukset, niin pääseekö ne syöttämään myös keväällä ne? Onko ne auki jo ne? Vai pitääkö sitä, mä vaan ajattelen sitä, että hukkuuko ne tulokset ja kaikkea siis tätä, että pääseekö ne syöttämäänkin silloin keväällä? Erinomainen kysymys, johon nyt minä, Minttu, olisi varmaan osannut tähän. Joo. Mutta voisin kuvitella, että joo, ja sitten toisaalta taas tämän tietoturvan takia, että niin. Ei niitä pyöri myöskään missään sitten tuloksia tai lappusia kirjaamatta, että uskoisin niin. Miten se oli se Minttu laittanut, että se oli huhti-toukokuu oli se, milloin niitä voi tehdä, niin oletan, että silloin se systeemi on auki. Mutta tämä on nyt olettamus, mutta Anna-Mari selvittää se. Joo. No, sitten vielä toinen, että mä ajattelin, että kun varmaan joka ikisessä koulussa on nykyään helmit, vilmat, joku tämmöinen systeemi käytössä, ja siis kyllähän niissäkin tehostetun tuon paperin, että kaikki liikkuu. Joo. Hyvin arkaluontoista ja vain niin kuin henkilöiden välillä, niin eikö sitten olisi mahdollista saada sinne sitä Move-lomaketta, joka sitten sitä kautta vaan vanhemmat voisivat sen sähköisesti kuitata ja sitten se olisi myös terveydenhoitajan. Ja sieltä nyt varmaan joku insinööri osaisi jo koodata koonnit ja muut tämmöiset. Joo. Siis en tiedä, ylitänkö nyt valtuuteni, mutta mulla on semmoinen ymmärrys tästä asiasta, että kouluyhteisö voi niin päättää. Ja jos se silloin toi, mutta esimerkiksi opetushallituksesta ei voida sellaista ohjeistusta antaa, että näin pitää, koska on erilaisia systeemejä ja erilaisia käytänteitä. Eli tämä on nyt niitä koulukohtaisia asioita, joissa voi sopia se, että miten se meidän koululla tai meidän yhteisössä toimii. Ja silloin sen järjestelmä. Niin. Joo. Pystyy sitä järjestelmää muuttamaan. Joo. Joo, mutta siis että niin. Että nostaa tämmöisen ja mutta tavallaan että jos siitä saisi keskustelua, niin on kuitenkin eihän niitä järjestelmää meillä nyt kauhean monta ole suomalaisessa maassa, niin tavallaan että löytyisi semmoinen halu kehittää sitä niin kuin heidän kanssaan yhdessä. Joo. Siis uskoisin että näin, mutta niin. Mutta silloin, kun tässä nyt Anne-Mari niin isosti mut spiikkas sisään koko Move-äitinä, eli tarkoittaa nyt sitä, että olen ollut koko tämän kehittelytyön tässä prosessissa mukana, niin yksi iso näkökulma oli esimerkiksi näissä mittausosioiden niin kun kehittelyssä ja etsimisessä, että se ei saa tuoda mitään lisäkustannuksia kunnalle. Tämä on niin kun selkeä raja ja samalla tässä puhutaan nyt juuri tällaisista asioista, että ei tuolta joku instanssi sano. Niin, eli mä itse kuitenkin
oletan, että koska se niin paljon helpottaisi arkea, että ilman muuta ajan kysymys, milloin, niin kuin, niin, milloin päästään, mutta että sellaista mahtikäskyä ei voi tulla. Joo. Mari, ole hyvä. Nyt kun siellä oli tuommoinen niin kuin jatkuvuus ajateltu ja mikä on niin kuin hieno ajatus, että niitä oikeasti niitä mittaustuloksia myös käytetään ja yksilöllisyys, niin kuin tässäkin tuotiin esille, niin on päivän sana ja se oppilaita miellyttää, niin voisiko ajatella, että sit oppilaat sit saisi niiden MOVE-mittaustulosten mukaisesti niin henkilökohtaisesti räätälöityjä liikuntaläksyjä, joita voisivat sitten tehdä ja parantaa niitä omia ehkä vähän heikommiksi havaittuja kohtia. No niin, eli sinne screenin taakse yritän tiivistää, eli ajatus oli se, että kun nyt tehdään mittauksia ja sieltä todetaan, että tietynlaisia vaikkapa haasteita, kehittämiskohteita on, että voisiko sen perusteella sitten antaa myöskin vaikka liikuntaläksyjä, jossa näitä asioita kehitetään, niin mikä ettei. Tämähän on ihan opettajan pedagoginen keino kehittää ja osoittaa, että näin, näitä asioita voi kehittää, kyllä. Joo. Ja opiskeluhuollon edustajana 20 vuotta koulupsykologina toiminen, olen kirjoittanut toistakymmentä vuotta liikuntareseptejä silloin, kun on ollut tarkoituksenmukaista oppilaan hyvinvoinnin kannalta, että myös koulun yhteisössä eri tavoilla sitä liikunnan niin kuin tukemista hyvinvoinnin, terveyden tai pahoinvoinnin kohdalla. Niin. Eli koulupsykologina olet pystynyt hyödyntämään ja antamaan liikuntareseptejä silloin, kun huomaat, että se on oppilaan hyvinvoinnille parhaaksi. Eli se on mahdollista. Eli kaikki nämä. Tämä nyt osoittaa minusta kauniilla tavalla sitä, että kun ymmärretään se, että mistä tässä on kyse ja kenen parhaaksi tätä tehdään, niin ilman muuta. Ja iso huolihan monella on, että jolle liikunta ei ole niin tuttu asia. Esimerkiksi osa terveydenhoitajista, että no mitä mä sitten kerron, mitä mä sanon, todetaan, että näin on. Ja hekin tietysti haluaisi antaa sitten jotain kättä pidempää, että sitten on erilaisia keinoja. Mutta tässä nyt MOVE nettisivustolla ohjataan sitten käymään, että siellä on semmoisia hyvin matalan kynnyksen asioita, mutta sitten on monessa kunnissa kehitetty, että on terveydenhoitajalla mahdollisuus antaa esimerkiksi uimahallilippuja, ohjataan jonkunlaisiin kerhoihin, mitkä on ilmaisia, tai olla kutsukerhoja. Että tässä on nyt sitten kunnat eriarvoisessa asemassakin osin vähän taloudellisen tilanteen mukaan ja mikä sitten missäkin on ratkaisu, mutta sekin on niitä keinoja, jotka on yhdessä etsitty. Onko sieltä tullut sieltä maailmalta kysymyksiä? Itse asiassa ei ole. No niin. Mä voin vielä tuossa noin tuossa kahvin aikana sitä nyt sitten katsoa. Eli tosissaan siellä verkkoalustallahan on mahdollisuus jättää omia tämmöisiä käytännön kokemuksia ja tietyllä tavalla myös jakaa niin kuin jakaa käytänteitä toistenne kesken. Mä juuri laitoin tuossa viestin tuonne Tampereen päähän, että siellä ei vielä ole auki, mutta sinne pitää saada nyt auki tämmöinen kuin usein kysytyt kysymykset niin, että sinne saa tehdä näitä juuri erinomaisia kysymyksiä, mitä te nyt esitätte. Ja jos ei me pystytä vastaamaan niihin tässä, niin sitten me vastaamme niihin joko kirjallisessa muodossa tai sitten tulevissa koulutuskokonaisuuksissa ja sitten vedetään ne yhteen koko koulutusprosessin jälkeen, että sillä tavalla tuossa juuri heräsin tähän kokonaisuuteen. Me ollaan puhuttu siitä, mutta me ei olla sitä nyt tähän ykkösjaksoon vielä avattu. Ja tässä kohtaa on muistuttaa niistä MOVE-sivusta, että siellä on tämmöinen usein. Joo, siellä on nimenomaan vastauksia usein kysyttyihin kysymyksiin ja siellä meidän taas verkkoalustalla pitäisi olla myös nyt sitten linkit tietyllä tavalla näihin materiaaleihin, eli voi ottaa tietysti tuosta ja olette varmasti käynytkin siellä ihan nyt arjen kannalta, koska tässä on kuitenkin jo useampi vuosi näitä mittauksia tehty, niin ne on tuttuja. Mutta jos ei nyt kaikilla sivuilla ole käynyt, niin kannattaa sitten mennä myös näitä katsomaan. Mutta ajatus olisi juuri se, että te saisitte kysyä kiperiäkin kysymyksiä. Ja tietyllä tavalla kiitos Arjalle, että otit nämä pullonkaulat tässä hyvin rehellisesti esille omassa esityksessä.
viestiä varmaan kuitenkin teillekin on tullut ympäri Suomen, eli ne huolet ovat juuri samanlaisia ja mun mielestä vastasitkin niihin ihan ansiokkaasti. Mutta sen verran vielä tuohon kokonaisuuteen. Vähän puhuttiin Matti Pietilästä. Me ollaan jaettu nyt näitä asiantuntijoita eri moduleihin, eli kakkosmoduli on erityisesti tämä turvallisuusnäkökulma tässä näin tässä mittaamisessa. Tänään me kuullaan jo vähän tämmöisestä niin kuin psyykkisestä turvallisuusnäkökulmasta saatu lähteen korvan kautta, mutta sitten tosissaan toisessa modulissa niin siellä on Matti Pietilä, joka nyt sitten olkoon vaikka sitten tämän järjestelmän isä, jos siksi täällä pitää jotakin nimetä, että, niin hän on siellä matkassa ja sitten siellä on tosissaan THL, Marke Hietanen-Peltola on matkassa mukana ja sitten siellä on myös kouluterveydenhuollon edustajia kunnista, jotka sitten kertoo sitä omaa näkökulmaansa, niin sitten me vähän hypätään sinne kakkosmodulissa tähän ja muun muassa puhutaan tästä terveysnäkökulmasta, että mitä pitäisi huomioida ja sinne tulee muun muassa tallenne yleisimmistä sairauksista ja tietyllä tavalla, että mitä sen sairauden ja liikkumisen kanssa ylipäänsä pitäisi huomioida, ei pelkästään tässä mittaamisnäkökulmassa, vaan ihan sitten jo vaikka harrastamisenkin kannalta, että erityisesti sitten varmaan opettajille lisätietoa, terveydenhuollon edustajille sitten ehkä enemmän itsestäänselvyyksiä.